Morjesta. Paljon ollut puhetta tässä aikojen saatossa näiden ylisuurten vieheiden heittokalustosta sun muuta. Eli paljon on kalustosta kiinni, mutta älyttömän paljon on myös heittotekniikasta kiinni. Sanotaan, ettei kestä paikat heitellä niitä. Niin tässä on nyt yksi tyyli, millä voi heitellä. Eli nyt tässä on reilu 400 grammaa painava Savakin 3.2 Roachi. Sitten on 300-sarja Okuman Komodo ja Patriotin Kyy 235 grammaa speksi. Normaalisti kun heitetään, niin takakäsi tyyli aika paljon. Tuo olkapäähän kauheasti kaikenlaista liikettä. Mutta tässä tekniikassa vähän puitte oksia tuossa lähellä. Niin tässä oleva ranteessa oleva nivel tekee vaan niin kuin kevyen saattoliikkeen ilman, että se varsinaisesti tämä vasen käsi työntää mitään. Ja olkapää on tuettuna tänne kylkeen ja vapa tekee työ. Täältä vedetään ja tällä kädellä vaan saatetaan. Saadaan siis parinkymmenen metrin heittoa tosi helposti. Jännä. Ei kovinkaan vaikeaa. Ja kun me hiotaan tätä tekniikkaa, niin pikkuhiljaa se menee tonne lihasmuistiin. Ja sitten kun sä heität painavia vieheitä, niin ei se ole tämän vaikeampaa. Eli kelassa oleva, tai vavassa kiinni oleva käsi, tuetaan kylkeen, sitten vaan heitetään. Totta kai siihen tulee pientä liikettä tähänkin käteen, kun puhutaan noin painavista vieheistä ja näin edespäin. Mutta siitä puuttuu se ylimääräinen työntö kokonaan. Tällä systeemillä mä itse heittelen näitä ilman mitään ongelmia. Tästä näin. Hyvin yksinkertaisesti. Eli vapakäsi tekee. Oho. Lähti vähän korkea, otti vähän männyoksaan siinä mennessä.